...ylistykseksi, kun merikäärmeiden kuristama Laokoon paljastaa sopusointuisat muotonsa. Kaarevan rintakehä. Tosi ihana, että joku kenenkaan voi katsoa kulttuuridokkareita. Joo. Ylevät pohkeet. Mä läpäänsä kulttuuri-ihminen. Tää on tosi kova dokkari. Tietysti tulee jotenkin noista patsaista mieleen meikäläinen. Timmi Sixpack ja Meisseli niinku hevosella. No ei se nyt ehkä ihan sunlainen oo. Se on tämmönen pikku pakki, mut mä tykkään tästä sun dädin vartalosta. Niin mistä nainen nyt puhuu? Ei mulla mitään pakkia. Mä oon Sixpack syntymästä asti ollut. Ja kun teikäläiset tässä tuumailee, niin kyllä se on pakko sanoa, että et säkään mikään keijukainen on. Jos lähtisi arvailemaan, niin ei sua varmaan niinku vuosia punnittu enää neuvolassa. Siis ihan oikeesti. Mun ex oli juntti, mutta ei se nyt noin juntti ollut. Mitä hei? Hei, mihin se menee? No en tiedä, mutta saat katsoa kesken. Ei täs mihin. Kyllä on mennyt naiset mielensä pahattaikseen.